Näkkeekö pukkaa mua täällä? Ei tarvitse kyllä nähdä. Täällä on helvetin pimeätä täällä pihalla. Täällä sataa lunta. Kuten kaikki nyt varmaan keskittyy vaan mun ääneen. Uno. Läpä hyvä. Elikkä on koiran kanssa pihalla. Ja koska mä tänään kuvasin yhden videon, jota mä en laittanut, koska mun mielestä se epäonnistui silleen, että mä en saanut, mulla ei ollut homma kasassa, sanotaanko näin. Mulla ei ollut ne sanat balanssissa toisiinsa, kun mä yritin selittää itsestäni paljon asioita. Ja mä sen takia nyt teen tähän tämmösen välivlogin, jossa mä vaan kerron teille siitä, kuinka vittumaista on takatalvi. Tää on ihan hirveetä paskaa. Tää on siis niinku vittu luontoäidin menkat meille. Siitä kun me ei pidetä vittu huolta tästä. No vittu, oikeastaan tää on paskaa. Tää on ihan hirveetä. Ja nyt kun mä sain toi sanottu, niin mä olisin jutella tai siis sanoa teille noista vittu kesän suunnitelmista. Tiedätte sen tunteen, kun te aina haluatte. Kaikki nyt hypättää sitä, että jee kesä tulee, mitä mä teen. Mutta siis eihän ei yleensä tule olemaan ne suunnitelmat semmosia, mitä sä sanot, että no. Koska kaikkihan nyt haluaa, että aina seuraava kesä on parempi kuin aiempi kesä. Mutta jos sä suunnittelet liikaa sitä, niin vittu siitä, ei se siitä tule yhtään mitään paskaa. Ehkä joku ulkomaille lähtö, mutta en mä tiedä kannattaako sitä tehdä ennen ainakaan elokuut. Mä ite kanssa ootan kesää nyt ihan helvetisti, koska mä haluan itekin, kuten kaikki muutkin, lähdetään nyt tonne pimeäseen. Eli mä haluan itekin, just niinku kaikki muutkin, paremman kesä. Periaatteessa kuin viime vuonna. Ja se luultavasti tulee toteutukin, koska mulla on hommat lähtenyt niin hyvin käyntiin. Kuin viime vuonna. Seuratkaa valoa. Mennään seuraavalle valotolpalle. Eli toisin sanoen, mä yritän tulla mahdollisimman moniin lanipaikkoihin. Mä yritän tulla mahdollisimman moniin YouTube-tapahtumiin. Kuten esim. Tube Meetiin ensi viikon loppuna, johon mä oon tyyn tulla. Vai mikä se on se Tube-ilta Gloriassa? No, mä tuun kuitenkin sinne. Kaikkea muutakin olisi tarkoitus yrittää saada tehtyä ja aikaiseksi. Ja jos te ette nyt ole yhtään kuunnellut, mitä mä oon sanonut, mä oon tuijottanut tätä mun pinkkiä pipoa, niin mä halusin vaan teille toivottaa kaikille hyvää takatalvea. Vaikka tästä vähän vaikea keksiä mitään hyvää sanottavaa. Ja mitähän muuta. Mä oon tulossa Helsinkiin sitten muutaman viikon päästä siitä Tube Meetistä. Ja mä tuun silloin kanssa sinne. Ja sinnekin otan kameran mukaan, koska on semmoiset pippalot, mihin mä aion kuvata. Ja sitkin tulee siistiä. Mutta kaikki tämä takatalvi ja kesäsuunnitelmat sivuun. Mitä te haluaisitte, että mä kuvailisin tänne tupeen? Haluatteko, että mä teen haastevideon? Haastakaa mut vaikka tekee jotain. Voitte tehdä sen tähän näin kommenttiboksiin. Haluatteko te miittejä? Haluatteko te? No biisejä varmaan, jotkut on kysynyt sitä paljon. Niitä mun pitää saada kyllä aikaiseksi. Ja niitä mä aionkin tuu. Mutta ennen kuin tää video menee pelkäksi vaan paskan jauhamiseksi, niin toivotan teille kaikille kauniita unia, tsemppiä elämän struggleihin. Ja ilmattiin, älkää uskoa kaikkea mitä teille sanotaan. Se on ollut nyt viime aikana pointti saatanut paskan puhuja niin helvetisti. Mutta tosiaan. Mä lähden nyt käyttää tuonne dokeen. Uno, sano terve kameralle. Täällä. Ei sano mitään. Noniin. Hyviä öitä kaikille.
hyvää takatalvea.